Nyt on oikeasti pakko nostaa rimaa korkeammalle, eli se tarkoittaa sitä, että mä tuun tienaamaan 1000 euroa yhdessä viikossa. Ja siis tässä kohtaa mä en ole yhtään varma siitä, että onko tää ylipäätään mahdollista, mutta rohkeasti aloitetaan vaan. Teknisesti otteen mun pitää tienata 1240 euroa, koska 24% siitä menee joka tapauksessa Suomen valtiolle. Aluksi tietysti aloin miettiin, että no mitä kaikkea mä tässä osaan tehdä, ja rupesin heti soittamaan yrityksiin ja tarjoamaan apukäsiä. Ja ennen kuin ruvetaan hommiin, olen jo valmiiksi luonut tilin Omapaja-palvelussa, jonka kautta laskutan kaikki tämän sarjan keikat nopeasti ja vaivattomasti. Ja tässä videossa mä näppärästi skippasin salipäivää ja kulutin mun kertynyttä energia muuttohommiin. Moro! Morjesta, Kirjo! Tänään sä pääset meille apukuskille jeesaan koko päiväksi. Aloitetaan päivä sillä, että mennään tekemään pari yrityskeikkaa ja sen jälkeen tungetaan auto täyteen kuluttajan tavaroita, eli huonekaluja sun muuta, pesukonetta. Ei mitään, lähetä. Vaatteet, check. Eli eka tehtävä on saada nää tohon autoon. Ja tämä verme auttaa meitä. Uhuu. No niin, varovasti. Ja tässä on seuraava kohde. Nyt tavarat on tässä, eli lastataan niitä sisään ja lähdetään menee. Tavarat on viety onnistuneesti, laitetaan tää kiinni varovasti tosta. Ja... mä oon jo tässä professional. Yes! Let's go! Ja uusi paikka. Nyt otetaan sitten tätä divaanisohvaa. Kattokaa mitä mä keksin. Eiks tää on hyvä? Eiks tää on niinku oikeesti genius? Asiakas lahjoitti meille kokista. Hieno homma. Mun tuntipalkka on ollut 18 euroa ja olen tehnyt 7 tuntia hommia, joten ekasta päivästä me tienattiin 126 euroa. Lähetetään lasku Omapajan kautta, koska se on oikeasti näppärä systeemi, eli pistetään osoitetiedot, laskutettava summa, eli 126, ja siitä lähti meidän ekan lasku. Olipas tää nopea. Ensi videossa tienataan vielä enemmän, seuraa kanava ja katso kaikki jaksot.